Morjesta. Jatketaan nyt tuon 1.4 VVT-solenoidi-asiaa. Joo, eli mä päädyin tämmöiseen vaihtoehtoon, että mä hommasin ihan vaan tämmöisen alipainekytkime. Tämä oli 30 kilopaskali, eli 0,3 baari, mutta mä oon säädettävä, että tätä pysty säätää tuolta. Siellä oli ihan kuusiokolla avaimesta, sitä säädettiin. Mä säädin sitä pikkasen vielä vähän eri lukemaa. Oliko se nyt 0,25 tai joku semmonen, milloin tuo niinku aktivoituu nyt. Elikkä täällä joku antoi mulle YouTubessa hyvät ohjeet, että miten ton solenoidin pitäisi tonne aktivoitua. Kiitoksia vaan. Niin tuota, mä nyt en saanut mitenkään sitä kierrosluvun mukaan toimimaan. Elikkä tässä oli sellainen ongelma, että se ei saanut toimia tyhjäkäynnillä. Tän solenoidi, tai ei saanut olla siis päällä tyhjäkäynnillä tän solenoidi ollenkaan. Elikkä oliko se jostain 1500 kierroksesta ylöspäästi johonkin 4000 tai jonnekin kierrokseen. En muista nyt enää ulkoa, mutta kummiskin. Niin mä tein nyt tähän vaan kyllä viesti sillä lailla, että mä säädin tuon alipainekytkimen sillä lailla, että se ei mitenkään tyhjäkäynnillä aktivoidu. Vaikka laitoin kuinka paljon kuormaa tänne näin, niin se ei aktivoidu. Elikkä mä sain sen ongelman sillä lailla korjattua. Mutta tässä on tietenkin sitten semmoinen ongelma, että kun on kierroksia yli se 4 tonnia, niin tuo VVT aktivoituu siltikin. Mutta mä en oikeastaan huomannut mitään eroa. Mulla tuossa oli manuaalikytkin tuolla, ihan vaan semmonen vipu tuolla sisällä. Mä kokeilin tätä ihan vaan niin manuaalisesti käyttää ihan niinku ihan sattumalta, laitoin vaan päälle ja aina. Ja enkä mä huomannut oikeastaan näillä korkeilla mitään eroa, että oliko tuo toiminnassa vai eikö ollut. Että se oli aika minimainen se ero. Toki mulla on täällä autossa ihan hirveästi painoa, niin ehkä sekin voi vaikuttaa siihen, minkä takia sitä ei oikeastaan huomannut sitä eroa, että oliko tuo, missä asennossa tuo solenoidi tuolla. Mutta joo, mä päädyin kumminkin tämmöiseen ratkaisuun nyt. Se nyt ei tosiaankaan toimi kierrosluvun mukaan, koska se olisi tullut maksaa aika paljon, jos mä olisin semmoisen tähän kyhäänyt semmoisen systeemi. Eikö se toimi nyt pelkästään tuon alipaineen avulla. Mutta joo, nyt tuo solenoidi toimii tuolla ihan täysin ja tää auto on täysin ajokuntoinen. Mutta joo, käydään tätä nyt vähän testaamassa tuolla tien päällä seuraavaksi. Meni muuten jännästi ihan uusi laturihihna poikki. Tää on siis aivan uusi. Katesin Roadmax. Gates Roadmax. Ja näin meni poikki. Siis ei ole ikinä kyllä käynyt näin. Olikohan tässä joku valmistusvirhe tässä hihnas vai mitä ihmettä? Menikö se justiin muuten sitä saumakohasta? Mitäs saumakohtaa muualla? Eikö se meni sitä saumakohasta näköjään poikki? Mielenkiintoista. Mutta joo, tosiaan siis aivan uusi hihna niin kuin näkyykin, niin heti kättelys poikki. No joo, mä vaihoin tonne uuden jo. Melkosta. Niin, tosiaan. Nyt tuo solenoidi ei oo käytös tuolla. Jokellaan vähän tässä kaustella. Ja katsotaan, huomataanko eroa. Sitten ei. No joo, käydään kytkeäs tuo solenoidi tuota käyttöön.
mitään eroa. Mitäs koira haukkuu? Siis kyllä, mä heti itse huomaan ainakin eroa. Vetää tuolla ylhäällä niinku. Itse tässä niin kuin ainakin huomaan eron, että kun tuo VVT on toiminnassa tai sitten ei oo. Mutta en tiedä, välittyykö näin videolle mitenkään. No joo, tää toimii tän solenoidin kanssa ihan älyttömästi paremmin nytte. Elikkä ihan niinku älytöero. Tässä on nyt järkyttävä vääntö. Elikkä tää on jotenkin niinku, mitenkä mä nyt sanoisin, semmoisen niinku, että tää ei oikein tahtonut vääntää kunnolla. Kun se solenoide on toiminnassa, mutta nyt tämä menee niin kuin satasenkin vauhdissa ihan älyttömän hyvin, että tässä on vääntöä ihan älyttömästi enemmän. Tosi niin kuin mielenkiintoinen juttu, ja tämä on niin kuin aivan älyttömästi tehokkaampi kuin se 1.2. Aivan niin kuin tajuton tehoero on, koska täällä autossa on kumminkin se joku 500 kiloa ylimääräistä painoa, niin siihen verrattuna tämä menee niin kuin ihan tosta noin vaan. No niin, nyt olisi semmoinen 100 kilsaa ajettu ja on toiminut erittäinkin hyvin nyt tuon solenoidin kanssa. Sen huomaa, kun se solenoidi toimii, eli se niinku pikkasen tämä auto nytkähtää silloin. Just niin kun kiihyttää, niin silloin se huomaa, että se pikkasen nytkähtää, mutta kun tavallaan hidastaa vauhtia tai ottaa kaasua pois, niin silloin sitä ei huomaa sitä nytkäystä ollenkaan. Eikä pelkästään silloin kun kiihyttää, niin se huomaa. Kerran tuli vikakoodia nokka-akseli asiotunnistimesta. Mutta muuten tämä on toiminut aivan niinku täysin, ei niinku mitään. Että oli kyllä ihan hyvä päivitys tämä 1.2. 1.4. Huomattava parannus. Tuossa näkyy tuo bensan kulutus. Tuo nyt ei ihan pidä paikkaansa, mutta on tää aika lähelle kumminkin, niin pitää nyt ihan hirveästi kuluta bensaa. Tuo näyttää vähän nyt alakanttiin, mutta perusajelua kun menee, niin tuommoista jotain 5 ja 6 litran välillä näyttäis vievä. No joo, mä voisin sanoa, että tää auto toimii aivan täysin. Ja kissakin tulee tänne päin. No juu, että en huomannut oikeastaan niinku mitään huonoa nyt. Tää toimii ihan älyttömän hyvin, kun tuo VVT nyt toimii. Niin on kyllä ihan selkeästi parempi nyt, että tässä on niinku alhaalla sitä tehoa ihan eri lailla nyt, mitä oli aikaisemmin. Sitähän mä tahin sanoakin, että puuttu sitä alhaalta sitä vääntöä, mutta nyt ei kyllä enää puutu. Mutta nyt pitäisi sitten puuttua ylhäältä tehoa, että mutta mä kyllä kokeilin sitä ihan niin kuin manuaalisemmalla kytkimellä, korkealla kierroksella justiin sitä VVT:tä, enkä mä kyllä huomannut oikeastaan mitään eroa, että oli se päällä tai ei. Niin tuo mun alipaidekytkinpatentti toimii kyllä aivan, että ainakin niin kuin näin normikäyttö, että ei niin kuin mitään ainakaan niin kuin tunnu haittaa vaan. No joo, tämä nyt taisi olla viimeinen video tästä 1.4 8-venttilisestä Fire-moottorista. Morjens!